Siis mä oon ottanut tän aloitusvlogin varmaan 28 kertaa. Tää kamera ei vaan aloita. Mä oon Sanni, 29 kerta. Mä oon Espoossa. Mulla on sellainen koiranpentu, joka on 3 kuukautta vanha. Se on tällainen nalle. Sen nimi on Nemo. Sitten se on noutaja. Joo. Niin. Ja mun lempibiisi on tai mä rupesin katsoa se video vasta tänään. Mut se on kuitenkin ihan hirveän hyvä. Niin tää on ihan aloitusvlogi. Mä oon tekenyt vlogia varmaan suunnilleen kerran viikossa.